Jou! Herkkusia.com on täällä. Herkkusia.com. Mitä hetkuttia? Kaikki kaverit mulle sanoo, että hei, mene sen herkkusia.comiin. Mitä ihmettä? Mä en tajua. Hei, tsekkaa. Hei, käsin poimitut helmet. Sitä netissä on vittu, siellä on niin paljon sontaa. Excuse me for my bad language. Niin paljon sontaa. Siellä poimitaan ne helmet seasta, me pannaan kumihanska käteen, sontaa, näin. Helmet löytyy. Ja me ollaan valittu ne, te katsojat valitsette ne, te voitte laittaa sinne omaa inputtia. Me valitaan sieltä, kaikki arvostelee yhdessä. Sieltä löytyy oikeasti käsinpoimutut helmet. Pelkkää priimaa. Ei tarvii enää arpoa, ei tarvii tuhlaa sitä aikaa enää ihan niihin kaikkiin turhimpiin linkkeihin. Käy täällä, piristä omaa päivää, piristä kaikkien meidän elämää, arvostella juttui ja anna oma kontribuutiosi. Koska hei, sä oot sen arvoinen. Parempaa netskuu kaikille. Herkkusia.com, check it out. Herkutellaan.